Jos mietit, onko Binarikent-välittäjä säännelty, olet tullut oikeaan paikkaan. Tällä videolla kerron sinulle, onko turvallista sijoittaa tähän välittäjään ja mitä kannattaa varoa ennen kuin avaat demotilin. Mennään asiaan. Binarisentillä ei ole mitään valtion lisenssiä, koska se toimii vain maissa, joissa tällaista todistusta ei vaadita. Binarisent on erittäin suosittu välittäjä, jolla on erittäin runsas tarjonta ja loistavat analyyttiset työkalut. Jos haluat avata tilin tämän välittäjän kanssa, linkki on tämän videon kuvauksessa. Ja jos etsit välittäjää, joka on sertifioitu, niin löydät myös vaihtoehtoisen välittäjän kuvauksesta. Jos haluat avata demotilin, mene välittäjän verkkosivustolle, jonka löydät tämän videon kuvauksesta. Jos avaat tilin linkkimme kautta, saat käyttöösi ilmaisen demotilin ja valinnaisen talletusbonuksen. Paina näytön oikeassa yläkulmassa olevaa painiketta ja syötä sähköpostiosoitteesi ja salasanasi. Vahvista sitten rekisteröinti ja olet valmis. Hetken kuluttua sinut viedään kaupankäyntialustalle, jossa voit testata strategioitasi ilman riskiä. Täältä löydät kaupankäynnin konfiguraattorin, jonka avulla voit muuttaa päättymisajankohtaa, sijoituskokoa ja sijoituksesi suuntaa. Jos uskot hinnan nousevan lähitulevaisuudessa, paina vihreää painiketta. Ja jos uskot, että hinta laskee, paina punaista painiketta. Sijoituksesi tehokkuuden lisäämiseksi voit rakentaa oman strategiasi alustalla käytettävissä olevien indikaattoreiden perusteella. Täällä voit valita monista saatavilla olevista indikaattoreista, joita voit määrittää rajoituksetta. Ennen kuin teet ensimmäisen talletuksen, suosittelen testaamaan strategiaa demotilillä. Tehdäksesi ensimmäisen talletuksesi klikkaa vain tästä ja valitse sitten yksi käytettävissä olevista talletustavoista. Voit tehdä talletuksen verkkolompakoilla, kryptovaluutoilla ja luottokorteilla. Riippuen siitä, missä maassa asut, maksutavat voivat vaihdella. Jotta voit nostaa talletuksesi, sinun on vahvistettava tilisi. Sinun on vahvistettava henkilöllisyytesi ja asuinosoitteesi. Tätä varten sinun on laadittava valokuva henkilökortistasi tai passistasi. Todentaminen vaaditaan, koska välittäjän on noudatettava rahanpesun vastaisia säännöksiä. Toivottavasti tämä video oli sinulle hyödyllinen. Jos näin on, jätä tykkäys ja tilaa tämä kanava, jotta pysyt ajan tasalla uusista videoista sijoitusmaailmasta. Kiitos katselusta.